kansa leikki, suuretkin palat, ne hyppää ylös kevyesti vain. Suurilla merillä harvat ovat elinpaikat mereltä merelle, uivat valat ruoka etsien. Valalle viesti kulkee nopeasti, ihminen tutkii, vaan ymmärrä ei kieltä valaiden. Laulaa ryhä valas, kun lempi kauas kuuluu, läiskytys evien, armastaan kun hakkaillien. Ihmiset, mitä te teettekään minulle, Valalle? Te tuhlaatte arvokkaan valkuaisaineeni koirillenne, turkistarhoillenne ja pelloillenne, vaikka lihani on ihmisellekin syöntikelpoista. Rasvastani te teette saippua, dynamiittia, huulipunaa. Almei, Elisabeth Arnold, Max Factor, kynttilöitä ja väriliitoja. Minusta te ette saa yhtään sellaista tuotetta, jota ette pystyisi valmistamaan muutenkin. Minua vainoavat japanilaiset, neuvostoliittolaiset, argentinalaiset, australialaiset, brasilialaiset, chileläiset, englantilaiset, eteläafrikkalaiset, islantilaiset, kanadalaiset, norjalaiset, perulaiset, ranskalaiset, uusi-seelantilaiset, yhdysvaltalaiset. Mutta älkää luulko olevanne itse syyttömiä, sillä minusta valmistettuja tuotteita käytetään kaikkialla maailmassa.